Okei. Okay. Ja uusi video taas kerran. Elikkä meikä teki vähän pyrothelmia, koska meikä laskeskeli, niin minulla on ollut kaikki tarvittava. Elikkä minä tarvin 500 pyrothelmdustia. Elikkä niin, koaldusti minä just vähän, no hyvä, minä tein ehkä vähän liikaa, koska minulle jäi niin kuin 27, mutta no joo, sitä tarvii kuitenkin, kun tekee niitä Enderium-ingotteja ja sen semmoista. Elikkä siis me tarvin 500 pyrotheumia tähän. Ja näet, se on jo 22% suorittanut sillä aikaa, kun mennyt tässä säädin kuvaamisjutut toimintaan. Joo, elikkä toi nyt laittaa tonne tota. Ja toi menee erittäin äkkiä, koska sitä tähän tarvii vaan 50 ämpärillistä. Ja yhdestä tommosesta tulee 0,1 ämpärillistä, eli se tekee 500 tommosta. Sitten mennään tänne, niin me huomataan, että tässä ei ole sitä systeemi, vaan täällä on interface. Ja sitten niin täällä on exportti. Ja sitten me tänne tein näitä storage, deep storage unitteja, joihin tulee tavaraa. Näitä meillä on kovin paljon, mutta ihan kun niitä tarviskaa kovin paljon. Ja tuota puuta tulee tonne hiljalle, eli kun mitä kaikkea meillä siinä oli siinä parrellissa, niin me vaan tungin ne tonne sinne Quest Delivery Systemiin. Et, no joo, toi nyt tulee tosta tota. Ja se puu on täällä 70%, että se tarvii vielä 30 000, että pitää odottaa, että mikä saa sen 30 tonnia sitten. Kyllä mä täällä vajaa 3 000, että 10 kertaa enemmän. Sitten tänne. Me on tehnyt tämmöstä. Elikkä me ollaan täällä nämä farmit. Et meillä on tää niinku tomaatti ja sieni. Täällä tulee niitä tomaatteja ja sieniä. Sitten niin, niin täällä on tätä soijaa ja sieniä. Täällä on viljaa ja sipuleita. Ja sitten täällä on tämä kaalia. Sipuli, niin. Ja niin. Mitä huomasin? Jos kun me katsoin tätä, niin tuolla ylhäällä niin luki error, niin kuin tässä kun on se, niin se luki error, mikä on vähän mielenkiintoista, mutta okei. Joo. Niin. Eli toi nyt tekee noita asioita. Kun me täältä tsekkaan tämän, no vaikka on jo, niin siellä on 10 ja mushroom siellä 40. Ne nyt ei ole kovin kauan ollut siinä edes, mutta no joo. Pyrothelmit menee, toi on kohta valmis. Mut sitten, me voisin ehkä vähän alkaa aloittelemaan tätä etanoli-questia. Elikkä me tarviin 100 ämpärillistä etanolia. Sä nyt paljon mitään. Niin muuten haluan näyttää vielä yhden glitchin, minkä me löysin. Kun me laitoin tätä systeemiä. Eli tää nyt on tässä kuvaushetkellä uusimmassa. Onks tää .15 tää versio? Eli jos he heität tän storage unitin ihan vaan tolleen, sit laita mitään tänne. Tää on tyhjä. Sit siellä laitat tän storage bussin. Ja et siellä on tota nesteitä. Niin kuin tommonen joku juttu, mikä tuottaa nesteitä tänne verkkoon. Niin. Tää tulee maitoa. Aika nyt tänne tulee maitoa. Miten tää vahingossa 2 kertaa, että meillä tuli maitoa ja sitten meillä tuli laavaa. Elikkä se kontataan pois sieltä. Aina se pitää heittää tolleen maahan. Noin. Ja aina nyt tänne tuli laavaa. Josta laavaa tulee koko ajan.
Elikkä siis tää, miten tää extra sales niinku toimii, jos niinku varastoi nää vähän niinku itemeinä. Elikkä joo. Meillä on näistä 25 000 tämmöstä laava-itemiä, koska yksi tämmönen on niinku yksi millipuketti. Ja niin. Näistä kääntyy vähän hassusti ja joo. Oh. Meillä on niinku tai joo. Ja tuonne tyhjä. Et siis näitä ei voi laittaa maahan tai mitään. No, kun siis nää on vaan tämmösiä feikki-itemeitä. Elikkä mikä ton 4403. 4403. Täällä nähdään, että niin. Tää on 2.3, 2.2. Tota joo. Semmonen. Semmosen mä vahingossa huomasin. Et. Tuo tuottaa sähköä. Se koskohan MV-verkko ton takia. No. Mihin se katos? Se kontrolleri. Poimiksen joku vai? Eihän tossa ole mikään mikä voi poimia mitään. Voiko se toi poimia? Ei. Eikö se on tossa? Se vaan glitsas. Okei. Okay. Noniin. Uusi yritys. Noniin. Okei. Okay. Se näköjään vähän glitsas toi verkko. Ja toi on muuten valmis. Grothome on oikeasti erittäin helppo saada. Noin pieniä määriä, kun nyt kun mulla on tuo pura, niin mä otan tämän. Ja mä en tarvi näitä kumpaakaan. Elikkä joo. 34, eeppinen pussukka. Pneumatic servot, ne on oikeastaan aika käteviä. Ei nyt silleen, että mulla olisi kovin suuria vaikeuksia niiden tekemisessä, mutta kummiskin. Me on tähän kerännyt tätä muuten vaan. Niin, se etanoli. Elikkä me tarviin biomassaa. Elikkä minun pitää tehdä toi fermenter. Okei, mulla ei ole mitään noista. Stored casing. Me en yhtään tiedä kuimmat me tarviinko. Minä yhtään muista, että kuin nopeasti tää tuottaa tai mitä, että joo. Minä tarvii vähän energiaa ja sit minä tarviin export. Ai niin joo, minullahan tää nesteen juttu, niin minä pystyn nyt käyttää tota. Ja kun toi tarvii vettä. Sit ai niin, toi tarvii sitä fertiliseriä. Mitenkä me tekisin sen? Ko siis, jos me katson täältä bio, niin täällä fertiliser tai mulch tai kompost. Fertiliser, apaatit ja hiekka. Okei. Okay. Okei, se ei näytä sille käyttöön. Mulch. Okei. Okay. Oh. Ai niin, jo toi tehtiin tolleen, joo, ei.
Ja sitten ois kompost. Dirttiä ja viljaa. Onks mulla paljon viljaa? On. Mulla on paljon dirttiäkin. Joo. Okei, mietän animat loppuihin patternit. Elikkä kompost. Noin. Ja... Joo. Elikkä laitetaanpas täältä toi biomassa tulemaan. Mikä me tekisin se? Mulla olisi tässä hyvin tätä tilaa. Mä olisin ehkä tähän. Ihan vaan siksi, koska toi johto menee tosta, niin laittaa se tähän. Menikö se? Ei kun. Tuohon. Ja noin. Eli tänne tulee komposti. Se ei laita sinne mitään. Ai niin joo, koska se ei voi laittaa mistään sinne. Koska moving items craft. Noni. Okei. Okay. Ja sit tarvii saplingin ja vettä. Mun pitää saa vettä jostain. Noin. Ja saplingi. Se oli muistaakseni tuolla, ei kun täällä. Joo. Nää on aika käteviä nämä deep storage unit, kun siis just näitä tämmösiä asioita, mitä tulee ihan niinkun valtavasti, niin se on vaan niin kiva, kun on noit tommosia. Ei täytä, se on sitä verkkoa. Okei, eli toi nyt laittaa vettä, ja mitä tämä ympäristö tummanen on paljon. Joo, okei. Ja sitten vaan energiat, ja se käy tuottaa biomassa. Ai niin, tää laitetaan vähän nopeammin tota vettä. Joo. Se ottaa biomassa. Ja sitten, koska etanoli, niin minun pitää sitten tehdä toi still. Ja se onkin helppo juttu. Joo, tehdään sehän tälleen. Fluidukt, pipu ja olisiko joku tankki? Miksi mulla on joku tommonen? Vai? No oikeesti mien tarvii tota, niin tehdään vaan toi quest systeemiin. Joo, suoraan sinne, koska mien tarvii sitä yhtään mihinkään. Niin, miksi me kävisin varastoimaan sitä? Noin, sinne tulee tota. Noin, ja. Select. Siellä on tippa etanolia. Noin. Ja siellä on hitaasti toi täyttämässä. No joo, näitä voisi tehdä paljon enemmän, koska toi tuottaa kuitenkin sen verran hitaasti. Joo, tohon ehkä ihan oikeasti voisi tehdä enemmän. No joo. Unohdetaan se sinne. Sitten se joskus on tullut valmiiksi. Koska meillä on niin paljon näitä muita questeja, mitä me on nyt käydä tekemään. Kun meillä on vähän tätä asioita tehtynä. Sitten me huomasin tästä, tota, kun me tätä kryotheomia tein, että 2 stackia redstonea, niin siitä tulee... Hetkinen, paljon... Mä muuten yhtään muista, että paljon me laitoin tänne tota...
lumipalloja. Mut siin tulee... Oisikö me laittanut niinku tän täyteen ja sitten hopperin täyteen? Se taisi olla 5, vaikka eiku... No kuitenkin siin tulee... Siin tulee yksi täkki. Tätä bliss powderia. Eiku niin, se on yksi lumipallo per toi. Joo, se on niinku 4 täkkiä lumipalloja. Per 2 täkkiä redstonea. Niin siitä tulee tota. Koska myös tätä kryotheomia tarviin. Tän täyttämiseen. Ja minä en vieläkään laskenut, että kuinka paljon tänne oikeasti menee. Se on... 125 miinus... 25. Eikö tässä ole? Joo. Semmoinen 100 ämpärillistä. Noin. Nyt mä oon laskenut. Elikkä se on aika monta tankkia. Mut sitten niin kun otetaan täältä, niin tähänkin niin tuo jo 160 ämpärillistä. Et mä vähän mietin, että miten mä teen. Koska niin, teekö mä vähän enemmän, koska se mä sanon tuon Blissin spawn egin. Koska Cryotheum Bliss Powder, jota saa siis Blissrodeista. Tai sit tolleen. Mä en oo ihan varma, kumman teki sekana. Voi olla, että mä ehkä oikeesti voisin ehkä ekaan tehdä sen 160 ämpärillistä. Ihan vaan siksi. Joo, olisiko joku muu? Proteiini, se etenee hiljalleen. Öst, muuten tämä jäte. Niin. Mä en tiedä mikä siinä oli, mut niin mietin tänne yhden random upgrade, mikä meillä tuolla oli, niin tää alkoi toimimaan. Okei. Okay. Siinä oli joku hämminki. Sienikeitto. Mahdollisesti. Joo, tää seed oil olisi yksi. Elikkä... Squeezer ja... X... Port. Ai niin, mä piti tehdä tänne toi paremman exportin. Mut sit kun toi loppu nämä patternit, niin se jäi. Ja me otetaan mulle prossut vähissä, jep. Ai, koska se muu peitti. Ja vois ottaa tota... Totakin tänne. Joo, elikkä... Me tarvii siemenen. Mulla ei oo siemeni. Koska se täyttää vissiin tämän ensin. Joo. Eikö niin? Derp. Mä täällä niinku 30 stäkkiä. Joo, sillä aikaa kun me säätelen näitä, me kerron pikku tarina, joka tapahtui tänään. Elikkä viikko sitten, kun tää video tulee suunnilleen. Joku voi katsoa mun Twitterissä sitten, milloin tää oikeesti tapahtui. Mä olin tossa pihalla. Joo, mä kävin pihalla. Se oli aika pelottava kokemus kyllä. Kun niin puhuin sille äidille ja sitten kun kuulin semmoista rapinaa sieltä takaa. Ja mä vähän sille käännyin sille, katoin sille vähän aikaa sitä. Sitten niin vaan pysähyttiin. Oltiin ihan paikallaan. Me liikuttu. Et se ei huomaisi meitä, vaan katsottiinko se kauhea villieläin käveli siinä, tutkiskeli maata, haisteli. Se me ollaan sille kännykän kaivan taskusta, me ollaan ihan paikalla, kuiskitaan vaan toisillemme. Käyn kuvaamaan. Mitä teen?
Niin, kuiskitaan siinä silleen, että se ei vaan häiriintyisi meistä yhtään, että se ei huomaisi meitä. Sitten se on se kauhea petoeläin on ihan minun jalkojen juuressa. Se on siis niinku silleen, on niinku silleen 2 senttiä minun kengästä. Se haistelee minulta. Sitten se tulee siihen mun kengälle. Lähtee kiipeämään minun lahetta ylöspäin. Minä vähän niinku reagoin siihen silleen, että no, jalka heilahti. Niin sit se lähti karkuun. No hyvä, se lähti niinku 1,5 metrin päähän. Ja se oli orava. Joo. Piti vähän puhua tolle kauheasta petoeläimestä. Mut joo. Elikkä siis, se on siis semmonen... Se oli niinku pienempi kuin minun kenkä. Niinku oravan poikane. Ja se niin. Se vaan sit ei niinku yhtään mistään silleen välittänyt, että myös siinä puhuttiin ihan silleen normaalisti. Se sit siinä oli ihan parin metrin päässä meistä jotain ja sitten me niinku oltiin ihan hiljaa siinä, kun me vaan jätiin kattoo sitä ja sittenhän niin se... Laitaks mitä on laitoin? Joo. Niin. Se vaan kiipes mun lahketta pitkin. No joo, se sit kerran tulee joku vähän vaan nilkaa yläpuolelle, kun mies sitä vähän silleen... Kun siis se vaan yhtäkkiä niinku hyppäs siitä. Kun se oli silleen siinä mun kengän päällä. Se yhtäkkiä hyppäs vähän tohon, niin sit mies vähän silleen säikähin sitä. Mut joo. Semmonen. Villieläimen kanssa kohtaaminen. Okei, joo, tota tulee hitaasti tuolta. Tätä tulee hitaasti. No joo, 6% tämän minun höpötyksen aikaan, että se nyt on ihan ok. Sitten ottaa biofoil, minun pitää katsoa miten sitä tehtiin. Hunajan varten minun pitää käydä ampiaisiin säätää. Joo. Ai niin, hiekka. Koska siis miten me on tota hiekkaa tehny? Joo, me on täällä 73. Sillä muuten pääsee aika pitkälle. Et me on ihan niinku, me en oo jaksanut mitään automaattia tohon säätää. Et me on niinku ihan tälleen vaan. Tuliks siitä? Ei siitä tullu ihan, kun se olisi vähän lisää. 92, me tarvii 8. Double compressedia vielä. Joo. Ihan pieni hetki vielä niitä. Hetkinen, 64. Elikkä se stacki blokki, elikkä se vaatii niinku 9 stackia ingotteja. No en mä näet kaikki, joo kyllä. No. Dirtti. No toi vaatii ihan kauheesta dirtti. Joo, tää lasi. Se vaatii 10 000 hiekkaa, niin me pitää tehdä vähän parempi toi mun hiekan generointisysteemi. Niin se vaatii 10 000 soul sandia. Niin jo soul sandista puheen ollen me eiköhän saa mun hiekat täältä. Kun mulla on niin, niin kun toi ei ollut mulla sitä pois päältä, niin ihan saan täältä hiekka. Okei, okay. Eli nyt saadaan toi yksi questi tehtyä. Ja vähän ylikin. Elikkä mä tarvin 8 ja mä saan 19. Elikkä sand, manual submit. Tää on 24.
Elikkä tämä. Oho. Legendary. Wait, hä? Eikö niin, meikä saa tuon ja sit täältä. Jompikumpi noista on legendary, jompikumpi vaan hyvä. Hyvästä tuli vene, jossa on Featherfalling. Okei. Okay. Ja legendary. Mitä tulee sieltä? Jaa. Okei. Okay. Toi nyt ei nyt oo myös ihan legendaryn arvoinen, mutta... No joo. Okei, mutta sitten niin nämä Cyclic Assemblerit. Mä pitää vähän tutustua, miten nämä toimii. Mut niin, nämä on vähän niinku autocrafting juttu. Et mä ajattelin niinku näillä sit ton goblecraftauksen tehdä. Mä voisin heittää nyt tähän. Elikkä... Niin jos meillä tuolla on inputti, outputti. Joo, elikkä näisin tää semantic. Niin on tarvii energiaa. Meikä voi laittaa noin kuntoon. Okei, okay, meillä on nyt kaikki tarvittava. No joo. Tätä se tosta noin ja noin. Ja noin. Elikkä tän joo, laitan tähän tämä tavaran syöttö. Koplea. Noin. Tää ehkä pitäis laittaa kyllä vähän paremmaksi, koska toi tulee aika hitaasti. Mutta, miten me tää oli? Täällä niinku tohon toi. Ja sitten me laitan niinku noin. Noin, okei. Okay. Se craftas noin. Ne menee tänne. Sitten niin, niin mie... Joo, tää todellakin pitää laittaa nopeammaksi. Tai päivit laittaa se parempi. Niin, niin mie tonne heitän ton. Ja laitan ton. Ja noin. Niin edelleen. Meikä päivittää tän. Elikkä noin. Ja tää onkin kovassa vauhissa. Joo, elikkä tänne tulee tätä double compressedia ja double compressed menee tänne. Joka sit laittaa tohon. Noin. Tänne tulee triple. Ja sitten niin, niin kunhan täältä tulee muutama triple vielä, kun siis toi menee vauhilla tosta. 7. Joo. Nää craftaa mut aika äkki. Tälleen kun ajattelee. Mut silti kun miettii, että mitä kaikkea me vaadin, niin... Joo. Elikkä täältä tulee quadruple. Ja jos et vielä katsotaan se kuple. Niin, mehän siis... Mä oon nyt niin kuin tässä. Elikkä me tarvin 9 noita tämmöseen. Elikkä... Siinä on niinku 4 vaihetta lisää vielä, että tota joo. Mulla on läheskään tarpeeksi kopleja, no ei kyllä koskaan väittänytkään, että mulla on läheskään tarpeeksi, mutta... Joo, tämän määrä tippuu täällä. Mä ajattelin, että mä voisin ehkä tehdä tähän vaikka jonkun... en mieti. Kymmenkään, tehdä 20 tommosta lisää. Tommosta igneossia. Elikkä... Eiku opetinkö me tälle mutta igneossit? Tai meillä olisi yksi. En näköjään. Okei. Okay. Mitä ne vaatii? Machine frame, pneumatic, servo, piston. No, ne se kyllä osaa. Machine. Niitä on nykyään 5, eli me tarviin 15. Mikä nyt loppu?
Veikkausin lasia. Jep. Ja... No kaikki hiekat menee jonnekin. Se vissiin täyttää sitä arkkua. Okei. Nyt on kaikki. Noin. 20. Elikkä... Mikä tossa vilkasin vähän, niin... Sillä aikaa kun mä oottelin näitä, niin... Mä huomasin, että tää jakso alkaakin... Tää jakso alkaa olemaankin jo pitkissä mitoissa. Elikkä tän voiskin lopetella. Mä onnistun niin hyvin kuluttamaan aikaa siinä, kun mä puhun pelottavista kohtaamisista kauhean pelottavan villieläimen kanssa, joka on pienempi kuin minun kenkä. Ja muuten vaan tuhlaamaan aikaa. Vähän niin kuin me yleensäkin onnistun niin kuin välillä tuhlaamaan aikaa silleen, että me on olevinani tuottelias, mutta sitten me en oikeasti tee yhtään mitään. Joo, eli me laitan nämä käyttökuntoon tässä. Tai niin kuin silleen toimintaan. Koska se nyt ei ole kovin erityisen näköistä, kun me tungen näihin laavaa ja vettä. Mutta, niin kuin aina, niin muista tykätä miten nyt on sammuta. Pitää rikkoa tämä. Joo. Elikkä niin kuin aina, niin muista tykätä kommentoja, subata niin edelleen ja... Hei!